näin. Kellot revähtävät käyntiä. Tuntuu, että tuolta ulkoradalta saadaan kyllä huomattavasti paremmat tähdet. Jarkko Nikara saa paremman lähdön, mutta hyvän näköistä on myös Peno Ahnaisin paikka. Ja Asunmaa tällä hetkellä johtopaikalla. Ja näinkö on, että viedään tuo... Viedään samaa takaa. Ja näin ollen sillalle ja sillalta... Vielä Asunmaa johtaa, Asunmaa tulee ja kuittaa tästä parista voiton ja näin on käynyt, että kaksi ensimmäistä paria on tuolta sisäradan puolelta viety ja onko se sitten se avain menestykseen nyt. Oikee 7. 150. Lyhyt vasen 5 nyppy ja oikee 5 pidä. Laita ja oikee 3 yli pidä. 20 vasen 5. Heti lyhyt oikee 3. Jarru 40. Hämää pitkä oikee 6 pidä. 151. Nypyltä risteys oikee 11 ja heti nypyltä kääntyy. Kaksi voittoa ja kun tullut on tuo champagne ja ruoista.